Ei onnistu. Kahva puuttuu ja se on lukittu sisäpuolelta. Isot panssariovet numerolla 4. Tärkeän näköinen kyltti. Pääsy ilman lupaa kielletty. No, se on melko varmasti jo vanhentunut. Hätäsulkuventtiili. Kaikki valot on sammuksissa. Virta puuttuu. Se on kiinnitetty niiteillä. Hammasihna. Pistoke 5-napaselle roikalle. Pistoke. Rakennukseen voi johtaa sähköä sen kanssa. Siinä on pistoke roikalle. Roikka liitetty pistokkeeseen, joka johtaa virran rakennukseen. Alli, 8.1.1949. Keinu, keinumassa tuulessa. Jotain romua ja metallilanka. Nappaan sen myöhemmin, jos keksin sille käyttöä.
tyhjiä koiran ruokapurkkeja. Et sä tuu tietämään mitään suojasta, numero 4. Soleko huoltohalli? Mun pitäis päästä sinne sisään. Et panssariovet ei aukia ilman sähköä. Siellä on hätäsulkuventtiili, mutta sitä voi käyttää vain ovien sulkemisen. Mitään muuta sisäänkäyntiä siellä ei ole. Juha ja Edwin, ne tiesi enempi, mutta no. Ne ruukasit toisinaan käyttää suojaratiota, mutta sen enempää minä en tiiä. Vaan jo vaimmie sulle se ovikojan. Toka numero on vähän suttunen. Joo, saattaapi olla kahvista tuo tahara. Vissiin se on 9 tai 0. Mä löysin tämän paperin yläkerran. Sonko se ole? Onko sillä merkitys? Sinä. Kyllä. Moro. Ei siitä tapahdu mitään. Metalliniitti. Pitää koittaa jo. Kumiletku, jossa on piuhoja. Tämä on pensiä.
aggregaatti. Se tuottaa bensan avulla sähköä. Toimii, mutta se pitäisi yhdistää vielä radiomastoon. Hyväkuntoiset radiopuhelimet. Rasvaa. Öljyjä. Varaosia, jos olisi tarvetta huoltaa junaa. Toimii. Toimii. Paide kolmosen raiteet menee suoraan. Aggregaatti. Se tuottaa. Ykkösen raiteet. Se on bensasäiliö. Hyvät höyryt.
tää paikka on... Vaihde kakkosen ra...
Se pitäisi tankata eka. Se pitäisi tankata eka. Se on nyt tankattu. Kulunut hammas siinä. Kulunut sytytystulppa. Rakennukseen voi johtaa sähköä sen kautta. Aggregaatti on liitetty siihen. Ei siitä tapahdu mitään. Malli. B4SED. Kulunut hammas siinä. Kulunut hammas siinä. Hammas siinä kiristi. Löysätyt hihnapyörät.
mun työkalu. Mä tarviin osia aggregaattiin. Jeps. Juttu on niin, että minen voi vaan antaa niitä sulle. Minen paljoa taho, jos muutaman koiran ruokapurkin raskit antaa. Mieluppaan luopua kerrallaan aina yhdestä sytytystulpasta ja hihnasta. Sä saat yhden varaosan per tölkki. Kuulostaa hyvältä. Sun kamojahan ne on kaikki. Mä löysin sun koiran ruokapurkkeja. Hyvä. Mä tarviin osia agrega. Mitä sä olet vailla? Tulppa A8KV2S12. Tässä. Kiitti. Olisi tarvetta samoilla mitoilla olevalle hihnalle kuin tää. Me ei tarvin ensiksi takaisin niitä minun tölkkejä. Myöhemmin. Seuraavan kertaan. Oot sä nähnyt missään koiran ruokapurkkeja? Yhden mie löysin tuosta pihasta. Voinko mä saa sen? Jo vain. Vie pois. Kyllä on vistua. Kiitti. Moro. Mä löysin sun koiran ruokapurkkeja. Hyvä. Mä tarviin osia aggregaattiin. Mitä sä olet vailla? Olisi tarvetta samoilla mitoilla olevalle hihnalle kuin tää. Tässä. Kiitti. Myöhemmin. Seuraavan kertaan. Se on pensas. Pahasti kulunut. Pitää säätää sitä eka.
pitää vilkastaa lähempää. Piilotettu huone. Lupaavaa. Mikä tuo ääni on? Se kuuluu ilmanvaihtoputkesta. Minä? Kävelemässä johonkin. Pitää vilkastaa lähempää. Okay.
Valtuus sektori kuutoseen. Lukko. Miksi minä? Isä sanoi, että jos sille tapahtuu jotakin pahaa, niin minun häätyy katsella ihmisiä, jotka tulee etelästä. Mitä ihmisiä? Minä en tiedä, niin se sano. Se sanoi, että tänne on tulossa ihmisiä etelästä. Ja että minä en saa luottaa kuin naisiin. Viekö se minut ishan laivhan? Että ne voipii sitten viiä minun kivut pois. Isä sanoi, että se laiva käyttää tosi paljon polttoainetta. Ehkä jossakin on asiat paremmin. Ja ehkä siellä olisi sairaaloitakin. Sori, mut mä en oo täällä pelastamassa sua. Tai ihme, mitä sä odotat. Mutta minä en tiedä, miten minä enhän selviyyn. Minä en tiedä, mitä minä voin enhän syyä. Ötököitä, sieniä, marjoja, kasveja, eläimiä ja mitä vaan löydät. Jatkat vaan kattelemista. Haluaisitko sä kertoa, mitä sun vanhemmille tapahtui? Minun äiti kuoli syöpään. Isä ja mie hautasimme sen pihaan. Mulla on sitä ikävä joka päivä. Mä oon pahoillani. Siitä on jo kauan. Ennen kuin äiti kuoli, se sanoi, että on pahoillaan, kun mä olen saanut tämmöisen elämän.
Isä tahtoi tehdä siitä paremman. Se halusi viiä minut johonkin mukavaan paikkaan. Met ajoimme kovaa ja hopusti. Ja sit me törmäsimme ja mie iskeyvyin etupenkiin. Maailma pyöri ja mulla itketti. Mie näin, että isä makas kiviikossa kun revitty nukke. Sillä oli naama aivan veressä. Sitten mie näin, että joku tuijottaa meitä. Mulla pelotti niin paljon, että mie vaan juoksin niin kovaa kuin pääsin. Sitten mie painuin methän piiloon ja mulla vaan itketti koko ajan. Minä en pystynyt hengittämään. Mulla ei ole ikinä pelottanut niin paljon. Yksi yö menin takaisin ja näin kun kuolema laittaneet hauthaan. Isä sanoi, että kuolema viepii meidät kaikki hauthaan, jos olet kovaa osaa elämää. Silti mie itkin paljon sen ja äitin takia. Mie söin sen lääkeen, että mulle tulisi parempi mieli, kun mä olin nähnyt, että sekin teki niin kuin äiti kuoli. Sen jälkeen se aina käyttäytyi ouvosti ja hoki anteeksi, anteeksi. Joskus mie vain makkaan maassa ja tuijotan tähtiä. Yritän ymmärtää tätä maailmaa. Monesti mä olen niin yksinäinen, että rintaan sottuu. Tämä ei vie pois sun surua, mutta mä tiedän miltä susta tuntuu. Mun vanhemmat kuoli kans, ja mä kaipaan niitä ikuisesti. Masennus ja pimeys nakertaa meitä päivä päivältä. Sun pitää vaan taistella sitä vastaan. Huomenna on parempi. Miksi sun isä yritti viiä sua sairaalaan? Kaikkialle sattuu ja mulla on kipiä olo. Äiti sanoi sammaa. Miekin kuolen. Sä piirsit miehen ratsailla. Tiedätkö, missä se on? En. Et tiedä, vai et halua kertoa? En tiedä. Se tuli huoltoaseman pihaan, enkä mä olen nähnyt sitä sen jälkeen. Ehkä mä olin pettynyt, kun se olikin mies eikä nainen. Miksi sä piirsit sen? En mie tiedä. Mie vain piirrän kaikkea, mitä näen. Pärjäile. Isä ruukas sanoa, että net ei ole penikoille. Mä otin paria minun syvän laukkas 3 päivää putkeen. Isä sanoi, että nuilla saapi kivut pois. Puiset kainalosauvat. 2 suojapukua kaasunaamareilla. Siellä on puiset kainalosauvat ja suojapuku nassella.
Se on liian matala. Panssariovi merkinnöillä 6O1. Hei, tahtoisitko sä vähän auttaa mua? Kyllä tiedän. Miten? Mä tahan, että sä tuut sinne samaan paikkaan, mihin sä pudotit sen pyörän kellon. Isä kävi siellä myöthän. Et mitä sä haluat, että minä teen? Sun pitää vaan kääntää avainta oikealla hetkellä. Miks et sie tehe sitä itse? Koska mä oon toisaalla kääntämässä toista avainta samaan aikaan. Huuakko se sitten, kun minun pitää kääntää? Mä annan sulle radiopuhelimen. Kuulostaa hauskalta. Hyvä. Seuraa mua. Oottele tässä. Mä otan yhteyttä heti, kun pystyn.
Thank you.